No niin, nyt on noi kasvikset kaikki pilkottu valmiiksi. Ne on sitten hyvä aloittaa keitto. Ja tähän keittoon, kun tää on nyt tämmönen italialaistyylinen minestrone-keitto, niin tähän nyt sitten en mausta sitä kanaa etukäteen millään karrilla tai sellaisella, vaan ihan laitan sitten ihan naturellina ne kanat tuohon pataan paistumaan porkkanoiden ja sipulien kanssa ja sitten lisää vettä ja tomaattisosetta. Mutta sitten siihen tulisi vähän niin kuin Välimeren yrttien tyyppistä. Provencen yrtit kävisi hyvin. Mulla on sitä maustetta, mutta mulla on myös tätä itse kuivattua rosmariinia. Niin mä ajattelin käyttää nyt tätä tähän, koska siinähän on tämähän on tämmöistä rosmariinin näitä lehtiä kovia, niin mä laitan tänne näin, niin otetaan nyt vaikka mittani. Otetaan vaikka teelusikalla, niin tänne huhmareeseen niin laitetaan niin tämmönen kukkurallinen tätä rosmariinia tänne. Mä en varmaan käytä tätä kaikkea sinne, mutta mä nyt teen sen valmiiksi tähän. Sitten mulla on täällä basilikaa, kuivattua basilikaa. Niin mä laitan sitäkin tänne nyt tämmöisen reilun teelusikalle. Niin ottaa basilikaa. Niin mä saan ne täällä vielä pienemmäksi tässä tämmöisessä morttelissa tai huhmareessa. Tällä mä aina pilkon myös maustepippurit ja semmoset pieniksi tällä. Tämä on muuten mun lapsuuden kodista periytynyt. Mä oon pienenä tyttönä, kun mä oon tehnyt lihapullia, mä aina tein ja mun veljille, kun äiti oli töissä, niin 12-vuotiaana, niin mä muistan, kun mä tällä aina pilkkoin niitä maustepippureita siihen lihapullataikinaan.
Tää on hyvä. Ihana tuoksu tuli. Tämähän on tää kuivattu yrtti, niin tää on aika vahvaa, että mä voin lisätä niitä myöhemmin, mutta laitetaan aluksi vaikka 1 teelusikallinen tätä sinne ja mä pistän tähän nyt valmiiksi 1 teelusikallinen tää timjan rosmariinia ja basilikaa. Sitten mä laitan 1 teelusikallisen oreganoa. Sitä oli tässä. Sitten mä laitan 1 teelusikallisen mustapippuria. Laitetaan nyt 0,5 teelusikallista. 0,5 teelusikallista mustapippuria. Ja laitetaan siihen myös, tässä on mulla merisuolaa, hienoa merisuolaa. Niin laitetaan sitä nyt, mulla tulee tähän 2 kananliemikuutiota, niin mä laitan nyt tähän alkuun niin 0,5 teelusikallista tätä suolaa. Niin. Näillä mausteilla mennään. Ja sitten sitä voi lisätä lopuksi etenkin vielä. Ja nyt sitten ruvetaan tekemään keittoa kattilassa. Ja tosiaan oli mulla sitä tiimiämiäkin tuolla, se oli vaan ylösalaisin tuolla alla, niin kyllä sitäkin tulee tähän. Eli mä laitan sitä 1 teelusikallisen tätä tiimiämiä. Näin. Ja jos on semmoista Provencen yrtti valmissekoitusta itsellään, niin sitähän kannattaa käyttää. Mullakin sitä on, mutta mä nyt teen näin. No niin, sitten laitetaan, kun on kasvisöljy, niin laitetaan 400 grammaa kananfilesuikaleita sinne. Pikkusen paistetaan niitä. Mä ihan vähän vaan tällainen laitoin, pyöräytän nyt sinne. Sitten mä lisään sinne tämän 1 porkkanan. Ja 1,5 sipulia. Pyöräytellään näitä täällä kattilassa. Sitten oli 1 sellerin varsi. Voisi laittaa enemmänkin, kuka tykkää, mutta mä nyt laitan tämän 1. Sitten mulla oli vähän suippopaprikaa, niin laitetaan sekin sinne.
Näin pyöräytellään näitä täällä. Odotetaan, että kasvikset kuumenee. Tässä keitossahan ei kauan mene. Ihan tää vähän tällainen pyöräytellään. Ja sitten mä lisään sinne, oli 3 semmoista aika pientä valkosipulin kynttä ja puolikas chili. Sitä voisi lisätä enemmänkin, jos haluaa. Yleensä chiliä ei näihin italialaistyyppisiin vissiin hirveästi tuu. Jotkut laittaa tapaskoon lopuksi, mutta mä laitan nyt antamaan vähän potkua. Ja tässä vaiheessa nyt sitten niin laitetaan nämä mausteet. Eli siellä oli ne timjamia, pippuria, suolaa. Sitten siellä oli rosmariinia ja basilikaa. Ai että kun tuli ihana tuoksu heti. Näin. Ja sitten laitetaan tomaattipyrettä. Sitä mä laitan semmoisen ruokalusikallisen verran sinne. Näin. Hyvä. Sitten mä lisään sinne tämmösen Italian tomatoes. Elikkä tässä on hyvä maku näissä tomaateissa. Tässä tomaattimurskassa. Sitten laitetaan se, huuhellaan vähän mulla on tässä litra keitettyä vettä. Niin huuhellaan vähän tätä purkkia. Ja lisätään litra keitettyä vettä. Toki voi laittaa kylmää vettäkin, mutta nopeamminhan se alkaa kiehumaan, kun laittaa kuumaa vettä sinne. Vedenkeittimellä keitettyä. Näin. Sittenhän mulla oli tässä näitä pakastevihanneksia. Ja mä en laita niitä vielä, kun nyt mä annan porkkanoiden ja ton kanan kypsyä tässä, niin semmonen 10 minuuttia. Annetaan kiehua, jonka jälkeen mä lisään sitten pastan ja nämä. Ja pasta valmistuu 8 minuutissa. Taikka toi on siis makaronia, niin se valmistuu 8 minuutissa. Eli nyt annetaan kiehua. Kun se alkaa kiehumaan, niin lasketaan siitä 10 minuuttia. No niin, nyt se alkoi kiehumaan, niin mä lisään tänne 2 kanakuutiota. Kananliemikuutiota, 2 kappaletta. Noin. Varmaan vaatii vielä lisää vettäkin, niin tää saa nyt tässä 10 minuuttia kiehua ja
Mä sillä aikaa lämmitän vielä lisää vettä. No niin, mä annoin kiehua 15 minuuttia, koska on hyvä, että noi porkkanat pehmenee melkein valmiiksi. Ja nyt se ainakin on se kanakin jo siellä kypsää. Ja nyt mä lisään sinne hyppysellisen sokeria. Ihan siis on pari hyppysellistä sokeria laitan sinne. Sitten mä lisään nämä pakastevihannekset. Siinä on vähän papuja. Sitten siellä oli mulla pakasteessa vähän purjoa. Mä laitan niitä purjon varsia, oli siellä vähän se. Ja sitten on muutama nuppu parsakaalia. Ja muutama nuppu siellä on kukkakaalia. Ne on kerennyt sulaa jo tässä. Niin ne on nyt ihan sulana, kun mä ne laitan tonne. Näin. Ja sitten mä lisään sinne vielä, kun siihenhän tulee vielä sitten nämä makaronit. Ja siellä on nyt vaan litra vettä. Niin mä lisään sinne vielä 3 desiä. Noin. Ja sitten odotetaan, että tämä alkaa kiehumaan. Ja sitten lisätään vasta nämä makaronit siinä vaiheessa, kun se alkaa kiehumaan, että siitä pystytään laskemaan sitten 8 minuuttia on tuon makaronin kypsymysaika. Sitten on keitto valmis. Sitten vielä maistellaan ja viimeistellään balsamikolla. Varmaan ihan kohta alkaa kiehumaan. No niin, nyt alkoi kiehumaan. Yes. Niin mä lisään sinne, tässä on 2 desiä makaronia, 100 grammaa yhteensä. Eli 2 desiä on tässä. Lisätään sinne. Ja mä äsken maistoin sitä, niin se vaatii suolaa. Kun nuo makaronitkin meni sinne, niin se vaatii suolaa. Niin puoli teelusikallista suolaa. Tässä vaiheessa. Eli siellä on nyt 1 teelusikallinen suolaa ja ne 2 kananliemikuutiota. No niin, nyt annetaan sitten kiehua 8 minuuttia. Nyt alkaa tuolta kiehumaan. Antaa kiehua 8 minuuttia. Välillä pitää muistaa muuten sekoitella täältä pohjaa myöten, ettei ne makaronit liimaudu tuonne pohjaan. Niin. Pari kertaa käy sekoittamassa tätä tämän kiehumisen aikana, niin ne ei jää sinne pohjaan. Loistava. No niin, nyt on kiehunut 8 minuuttia ja loistavaa, että lisäsin sitä nestettä tai vettä tähän, koska tämähän on, tuosta makaronistahan tulee sitä tärkkelystä, niin se kanssa niin kuin sakeuttaa, kuten toi tomaattipyre, niin se sakeuttaa. Ja nyt mä maistan kohta, mutta mä sitä ennen laitan vielä tätä italialaista tummaa balsamikoa sinne.
ruokalusikallisen. Yleensä mä löräytän tästä näin, mutta nyt kun mä teen teille ohjetta, niin ruokalusikallinen balsamikoa, tummaa balsamikoa, sitruunakin käy, tai vaikka omenaviinietikka, niin se kruunaa tämän ruuan. Pieni happo. Ja laitetaan vielä sitten päälle tähän näin, niin persiljaa, ja sitten kun tehdään annos, niin laitetaan siihenkin lautaselle vielä persiljaa, mutta nyt sitten maistetaan. Kyllä on kaunis keitto. Ja niin nopea tehdä ja helppo tehdä kuin voi olla. Voi hyvänen aika, miten mahtavan makusta. Kaikki mausteet on just. Ja ihan pienen potkun vivahteen tuo siellä se chili, jota laitoin vaan puolikkaan. En halunnut laittaa enempää, se tuo mukavaa makua tähän, mutta senhän voi jättää pois halutessaan. Ja tosiaan, niin tässä nythän on yhteensä siis se 1 teelusikallinen suolaa vaan ja se 2 kananliemikuutiota. Loistavan makusta. Siellä näkyy makaronit ja voi että. Keitto on valmis. Ei mennyt kauan. Minestrone keittohan tulee siis Italiasta. Mutta siitä on paljon kanssa muunnelmia. Sehän alun perin oli ihan kasviskeitto. Mutta siihen voi lisätä myös vaikka jotain mausteista makkaraa ja kanaa ja niin päin pois. Tai ihan jauhelihastakin tehdä. En tee erikseen mitään maisteluvideota enää tästä, koska tämä tuli tässä selväksi, että maukasta on, mutta otan sitten kuvan vielä tuosta annoksesta. Nyt ruvetaan syömään. On kyllä hyvä. Hei, suosittelen tekemään. Kirjoita ohjeen taas tuohon kuvausosioon, niin sieltä näkee nämä määrät ja ainekset. Kiitos kun katsoit. Moikka!